Morjensta. Sehän on lauantai-ilta nyt. Ja meillä on kuorma pian. Sahkuilla on oltu koko päivä. Siinä on volume. Sen verranhan siihen tuli nyt tavaran. Siinä on lankkua ja tulevaa hirttä. Ja niin semmonen kuorma siinä on. Tämä on ollut tosiaan touhun päivä. Kello on varmaan nyt. Katsotaanpas paljonko se kello on. Aamulla noin 8:00 aloitettiin. Ja kello on 18.46 nyt. On ollut ihan mukava tää. Käydään vähän setoriaa, kun siellä on sahaa. Viimeisiä puita viijää nyt. Tyhjä pöytä on vielä sahattaan tuossa lopuun tänne. Siellä on kyllä koneita ja kalusto ihan mukavasti. Vanha lokomoosi. Siinä 11 pölökkyä vielä pistetään. Pistetään tosiaan pinnat pölökkyyks vielä tänä iltana. Rukki on vielä siellä, semmonen vanha Wordin rukki, sen otan tähän johonkin video kohta, otan vielä tuossa kun kävelen, se on tuolla tuo hirsirakennuksen toisella puolella, niin sen otan tähän kansan. Tuo on ollut ihan mukava päivä, paljon on saatu aikaa ja vehkeet on pelannut ja sitä rattaa, että on ollut kyllä ihan tosi mukava tämä homma. Aika pitkiä puita. Kyllä se vaan onnistuu, kun ei se tarvi aina niin uusia vehkeitä. Kyllä ne onnistuu näillä vanhemmillakin. Kyllä tuo on. Ei oo niitä tietokonehöysteitä näissä. Tämä pello yleensä ainakin. Että onhan tullohan näihin niin vanhoihin vikoja. Eihän se sitä kato. Ja minun mielestä on. Itse tykkään näistä vanhoista vehkeistä. En tiedä, liekö se sairaus vai mikä. Näissä on se joku viilis vaan itselle. Vielä tuosta. Tämä minä otan tähän videolle. Sitten minä käyn sitä kuvaamassa sitä rukkia vielä. Saahan sekki tälle videolle.
Joo, täällä oli niinku äsken puhuttiin, niin täällä on tämmönen vuortirukki. Hieno peli. Tosi iso apu on tämmöisessä työmmässä. Vanahahan se on tämäkin, mutta tosi toimiva ja kulukkoo ettei ja taakse ja nostaa hyvästi. Onko tämä nyt sitten 3-tonnisen vuortin alustalle tehty vai 4-tonninen se ehkä? Se on ehkä 4-tonnisen vuortin alustalla tämä. Mutta on hieno peli ja iso apu on ollut meille. Mutta joo. Se on ollut tämmönen sahhuupäivä. Hyvää lauantai-iltaa kaikille. Tämä tullaan julki varmaan sunnuntaina, mutta on ollut kyllä tosiaan mukava päivä. Huomenna palataan sitten uusilla videoilla. Mutta minun puolesta morjesta.